Niin. Ilmeisesti on kuulosta taksitilausongelmaa tässä, ymmärsin oikein. Ai että oliko? Yritin eilen iltapäivällä tilata tosiaan taksia, kun piti rivakasti päästä paikasta toiseen. Onhan näitä taksia tullut tästä tilailtua aika paljon ihan oman työnkin takia, mutta jotenkin eilen tuli hieman ikävä yllätys, kun mä soitin tänne taksifirmaan. Soititko nyt varmasti ihan oikeeseen taksiyritykseen, vai menit sä kokeilemaan jotain uusia tuulia? Siis mun oli ainakin tarkoitus soittaa ihan Helsingin taksiin. Mä en tiedä mihin se sitten yhdistyi, mutta siellä vastas jo meidän hyväksi ystäväkseni muodostunut yksityisyrittäjä Halem, ja näinhän se homma meni. Taksi 66 Halem puhelimesta. Mä tilasin taksin tänne Espooseen. Haluatko se nyt heti vai vähän myöhemmin? No kyllä mä todellakin haluan sen nyt, mä oon jo pikkasen myöhässä tässä vaiheessa. Ei ole. Mitä ei ole? Ei ole, kaikki autot varattu. Aha. No, ei kai siinä sitten mitään. No, mutta hei, mä teen ennakkotilauksen huomenna aamuksi 4.45 tonne Espoonlahteen. Ottako sä pienen vai ison taksin? No, kyllähän se iso taksi aina mukavampi on. Ei ole. Kai mä otan sitten sen pienen taksin. Haluatko sä kuski, joka osaa perille? Mikä kysymys toi nyt oli? Totta kai haluan. Ei ole. Mitä sulla sitten on siellä? On vain kuski, joka eksyy aina. Ei mitään järkeä on palkata kuskeja, jotka jos saa ajaa oikeaan osoitteeseen. Kai nyt luulisit, että näin laman aikana olisi aika tärkeää. Hei, kuule, älä huuta mulle, kuule, mä olen uksituisi yrittämättä, kovasti töitä, kuule, mulle ei ole lainkaan helppo, kuule, kaikki kuski tauko päätä, auto pitää peistä, rengas on tyhjä ja kuule, koko ajan pitää Okei. Kai mä sitten voin neuvoa sen perille. Mä nyt vaan haluan varmistaa, että se osaa ajaa autoa ja mä pääsen sillä perille ja sillä pitäisi olla ainakin kortti, eiks niin? Ei ole. Mitä? Ei oo ajokorttia? Ei ole, ei tarvi. Ei ole auto. Häh? Se tulee hakemaan sut hevoskäyryllä, poni on siinä edessä. Mikä juttu tää nyt on oikein? Haluatko sä tulinen vai mieltokastike? Mä tipahin nyt kärryltä, enkä todellakaan miltään hevoskärryltä. Siis mikä kastike? Kebabi, tulinen vai mieto? Kai mä sen miedon sitten otan. Ei ole, mieto loppu.